Parasta Teuvan lukiossa on se, että opettajat saa helposti kiinni ja niiden kanssa on helppo jutella eri asioista. Tulin Teuvan lukioon, koska halusin oppia haasteiden ja kovan työnteon merkityksen tutussa ja turvallisessa ympäristössä. Minulle liikuntalinja on ollut merkittävä syy hakea Teuvan lukioon. Lisäksi tykkään siitä, että opiskelu on rentoa ja joustavaa.